Chadam, Rahapodin jakso 3.3.7. Olemme takaisin lomilta, voisi sanoa. Kyllä, kyllä. Olimme niin sanotusti lomautettuna tässä hetken aikaa. Joo. Ja syy siihen oli oikeastaan se, että nyt on taas laitettu studio isosti uusiksi. Kyllä. Sitä ei ehkä sinne ruudun taakse huomaa, mutta järjestys on vähän eri. Maan tsoffalla, saat tuolilla. Saat oot... kauempana kuin aikaisemmin. Me ollaan ihan eri päin täällä studiossa, joka on laajentunut. Että Joo, sama jo... lakana edelleen ja samat valot ja, ja näin, mutta tota, täällä ei ole tällaisia väliseiniä, että tämä niinku ilma kulkee täällä vähän helpommin. Et jos meitä joskus saadaan tänne vielä joku vieraskin, niin se ei välttämättä ala sinertämään sitten loppua kohti. Onko tämä lupaus, että saadaan lisää laatua rahapodin? No kyllä se mun mielestä on, että tota, lisää laatua, vielä enemmän laatua, enemmän parempaa eikä välttämättä vähemmällä. Kyllä, kyllä. Voisi melkein sanoa, että jos Juri Gagarin nyt siellä Sputnikilla kiertäisi maapalloa, niin mm. tämmöisistä ihmisen tekemistä rakennelmista, niin tota, tämä studio, kun tämä on nyt kasvanut on kasvanut siitä, mitä tämä alunperin on niin. niin näkyy ehkä Kiinan muuri Jurille Joo. ja sen jälkeen tokana tulee jo studio. Kyllä, ja se jos on... ei muuta, se ainakin kuuluu. Joo, oli kyllä aikamoinen intro tähän tähän tota, Ei, mutta oikeasti, siis tämä tilahan on nyt, jos muistat se silloin, kun me aloitettiin, niin siis sehän oli sellainen niin kuin klaustrokoppi, että tota, siellä oli kaksi pienen pientä tuolia pienen pienen pöydän ympärillä, sitten se oli seinät molempien selän takana, ja sitten se oli sellainen, se oli juna, juna tota, faunun, niin kuin muotoinen, jossa oli ovi niin siellä pää, toisessa päädyssä, ja tämä niin nauhoitus tapahtui toisessa päädyssä, ja, ja tota, noin niin, ja, ja, niin kaikki, ja nähnyt, se, kaikki nähnyt jenkki missä työskennellään pienissä kubikkeleissa, niin, se ne, oli vähän sen tyyppinen paikka. No se, ne ne, ne pienet kubikkelit oli isoja tähän verrattuna. Okei. Okay. Ja nyt sitten tässä välissä ollaan oltu tässä samassa huoneessa, mutta tässä on ollut väliseiniä ja muuta, että tällaisia tota, niin lakano tai siis vilttejä oikeastaan. Niin nyt ei niitä vilttejäkään enää, niin tämä on, niin tuntuu avaralta. Joo. No niin. nyt kokeillaan, mihin tämä johtaa. Ja tota, yleensä silloin, kun me kokeillaan jotakin tämmöisen pidemmän tauon jälkeen, on tullut kuulia kysymyksiä. Ja se on helppo lähteä siitä, että mekin päästään. Me ollaan nyt vähän ruosteessa. Jos, jos meiltä kysyttäisiin, että mikä on tämän kesän kuumin grilli tai grilliherkku tai miten se homma tehdään, niin me pystyttäisiin siitä puhu ummet ja lammet nonstop niin non-stop. Kyllä viisi tuntia putkeen, mutta Juu. nyt nämä talousaiheet, niin. nämä, nämä on ehkä snadisti vaikeampi, antakaa snadisti armoa myös meille tässä, Joo. me, me yritetään nyt kiihdyttää nopeasti tähän tota vauhti taas. Just näin, ja, ja tota, jotta, jotta, jotta niin tää, niin mojo lähtisi tästä käyntiin, niin mä ajateltiin, että e, siis aiheena tänään on fees and money, ja tota, ajateltiin aloittaa tällaisella ää, e, kuulijapalautteella, joka hivelee meidän mm -hmm. omatuntoa, ei omatuntoa, vaan itsetuntoa. Joo. Mä kertaan vielä sillä tavalla, että jos, on, jos sulla on näitä talousaiheisiin sua askarruttavia kysymyksiä, niin on tämmöinen kolmiportainen asteikko. Kiperät kysymykset. Kysy niitä kavereilta. Ne on usein samassa elämäntilanteessa, saman samanikäisiä, ehkä kokenut saman jutun mm. just äsken. Mm. Tuoreessa muistissa, että kiperä kysymys, heitä löytyy vastaus aptekin hyllyltä. Sitten pykälä kiperämät kysymykset. Vaikka sun vanhemmat todennäköisesti on sun mielestä aivan torspoja, niin ne on mahdollisesti kuitenkin kokenut tämän saman tyylisen keissin jossain vaiheessa elämänsä aikaisemmin, mm. niin kyllä heitä voi konsultoida siinä, että olisi nyt tämän tyyppinen juttu, että mitä pitäisi tehdä. Joo. Mutta sitten kun mennään siitä kiperimpiin niin. kysymyksiin, niin sitten oikeastaan. He, are you not stupid? kysymyksiin. Sitten oikeastaan Suomessa on kuin yksi vaihtoehto, yksi kanava, mihin se voi lähettää. Kyllä. Näinhän se on. Ja, ota... ja, varsinkin, varsinkin sitten, ja, ja, näin ollen päädytään niin kuin että niin kuin jos on pörssiyhtiöiden toimareita tai hallituksen puheenjohtajia tai, tai tota ministereitä tai jotain tällaisia, joilla on niin kuin oikeasti tällaisia, niin kuin, niillä on niin kuin tavallaan julkinen maine ja oma ura niin kuin katkolla, koska on niin kovat ongelmat, niin rahapot niin voi laittaa kysymyksiä tulemaan, niin kyllä me, me niin kuin hyödyllisiä, hyödyllisiä oon. vastauksia jaellaan. Joo, Suomen talouden kohtalo. monesti ollaan tässä nyt konsultoitu tätä pyytämättä tai pyydettä, jossa, tuota. <laughs> aina löytyy. <laughs> Joo. Mutta tuota, aloitetaanko eka tämmöinen kysymys, mikä me nyt ratkotaan tässä? Niin, tai en mä tiedä, tämä, tämä ei olla kuulia kysymys, tämä on enemmänkin kuulijapalaute, ja mä en ollaan niin kuin me, ollaan saatu niinku kilokaupalla shaibaa niinku palautetta myöskin, mutta me nyt ihan, koska me voidaan itse valita, mitkä, mitkä tota palautteet me otetaan, niin me otetaan tällainen hyvä, kiva palaute. Täällä on kiva aloittaa. Joo. Joo. Anna palaa. Okei, okay, eli tervehdys Miikka Martin. Olen kuunnellut kaikki podine. Hyvää tavaraa, kiitos siitä. Yes. Tuoren jakso oli jotain, joka nosti vanhat jakson mieleen. Juuri tuota olen kaivannut. Paluu perusasioiden äärelle kustannustehokkaat indeksirahastot jne. Kertaus on näiti Viimeisten parin vuoden aikana näitä perusjuttuja on kuultu te teiltä mielestäni liian vähän. Mm. Nyt pikkustoppi tässä, että mä en ole ihan varma, kun tämä nyt kesältä oli poimittu, että mihin hän viittasi, koska meillä oli esimerkiksi ihan viimeisin jakso oli 336 tämmöinen kesävinkit-jakso, missä vähän tota, pilkesilmäkulmassa mm. annettiin kesävinkkejä. Mä en usko, että se kuitenkaan on se, se, mikä... Tota, Viittaa? Vi, mihin hän viittaa? tässä. Sitä mm. ennen meiltä tosin tuli tämmöinen tota, 335 maailma kahdeksan ihmettä, mm. mikä saattoi olla se, missä Siellä kelti... taisi olla vähän, joo, tällaista niin evergreenia tavaraa. Joo, no sitten oli myös, oli, sitä ennen oli, tota, puhuttiin ostovoimasta, kun se oli sukeltanut joo. 14 vuoden takaisin alhoon sitten. Joo. Ja tota, 333 oli tuo kiinteistösijoituksen kuolinkellot, mutta tota, mä jatkan tästä palautteesta nyt eteenpäin. Yes. Kuuntelin tämän jakson kuten tavallista. Tavara oli niin heviä, että katsomme jakson vielä pojan, 22V ja vaimon kanssa yhdessä. Hmm. Eli perhe kokoontui nyt tähän tota, katsomaan tätä rahapodia. Teidän tulisi pyörittää tuo sama jakso uusintana vaikka kerran vuodessa, koska kertaus, koska uudet kuuntelijat, jne. Itse aion ottaa sen ohjelmistoni lasteni kanssa ehkä vuosittaiseksi perinteeksi, kuten esim tuntemattoma sotilaan vuosittaisen katsomisen. Kiitos. Ari laittoi tämmöisen palautteen. Voi video. Aika kova palaute. Mm. Eikö ei on, on, no, nyt sä pääset, niin kuin, siis, sä pääset tähän niin kuin ohjelmistojen vuosikelloon Messiin, niin se on niin kuin, se on vähän niinku sama kuin että tiedät, sä, mikä mulla on ollut tavoitteena, kun mä lähden ulkomaille niin yksi tällainen paketlist niin on se, että mä saan mennä motorkadella niin tota lentokentältä johonkin osoitteeseen. Onko tapahtunut vielä? Ei, ei ole. Siis motorkade ajo mun enää edes ohi, kun mä kävin Jenkkilässä viimeksi, mutta se, se ei liittynyt mihin, minuun millään tavalla. mutta tota, et, et, mut, et anyways, et, niin mieti, että sä pääset ihmisten vuosikelloon, että niin tuntematon, tuntematon sotilas itsenäisyyspäivänä, sitten siellä on tota, elämä on ihanaa niin joulun pyhien aikana, sitten tota, rahapodi, kustannustehokkaat, osakeindeksirahastot ja niin edelleen tota, jossain kohti. Onko se sitten keväällä? Niin, miksei, miksei Yle voisi ottaa sitä ohjelmistoon? Niin, se, so, so, so on, taas. siellä ihan vapaasti kaikkien katsottavana. Niin. Tota, niin, sinne vaan, siinä on tota, Sauli kertoo itsenäisyyspuheessa, että, että tässä tulee tämä tuntematon sotilas, mutta sitä ennen kerrataan tässä tunnin pätkä nyt näistä niin. tota, kustannustehokkaista indeksirahastoista ja, ja siitä tulisi semmoinen perinne. No mun mielestä se olisi ihan perusteltu, koska tota, jos kaikki suomalaiset ö, harrastaisi tätä kykyjensä mukaan, niin tota, Suomi vaurastuisi yhdessä sukupolvessa ö, hyvinkin merkittävästi. Että, että tota, jos, jos varallisuus tällä hetkellä on jotain 200 000, niin mä väitän, että yhden sukupolven jälkeen niin, niin inflaatio korjattuna kiinni, niin se on niin tuplat olisi, jos tämä viesti iskoistuisi kaikille niin puolueen värikarttaa ja elämänfilosofiaa ja uskontoa ja sukupolveen ja puoleen ja kaikkeen mahdolliseen. Eikä, eikä medianin varallisuus noin korkealla voisi Suomessa olla, että eikö se ole puhuttu, että se on niin lägää niin paljon näitä muita verokimaita, Että. Ja mediaani niin oli se satana ja sitten se, se keskiverton varallisuus on sen parissa. Joo, Et yes. kyllä siinä olisi varmaan vielä tekemistä, että jos kyllä. porukka, porukka niin kuin totta, tuota, niin kyllähän johonkin pitäisi päästä. Kyllä, ja se pointtihan on se, että jos vaaraammat suomalaiset, meillä on kivempaa olla ja tota, me ollaan kriisinkestoisempi yhteiskunta. Et, siinä mielessä tämä menee niin kuin, mun mielestä ihan, ihan tota, valtionjohdon niin kuin agendan mukaisesti. Mm. Mutta hei, vielä tähän Arin palautteeseen, tämmöistä palautetta, tätä saa laittaa siis Joo. Ihan, ihan sama Mikä-kanava sitten, Kyllä. koska tota, suurin osa palautteesta meille tulee faksilla, mm. eikö niin? Vähän niin kuin, niin kuin jäätteenmäelle, tuota, pyytämättä ja yllättäen. Joo. Mutta jos ei ole faksinumeroa, niin voi niin, tota, pistää hashtag rahapodi, rahapodi.nuunne.fi. Mihin se hashtag rahapodi laittaa? Onko se sitten, niin kuin sä oot Twitterissä varmaan, no, tai X no Hei, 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 nyt tässäkin on tapahtunut, oli niin pitkä loma. Niin. Menti lomalle, oli vielä Twitter, nyt se on tota X. Muuttunut, muuttunut, X tässä. Niin. Mä en oikein vielä päässyt tähän niin X-maailmaan, mutta tuota, katsotaan. Tuota. No niin, mutta X, Insta, äh, Fase, äh, TikTok, mitä ikinä. Kirjekyyhky, se on se mun suosikki. Niin, no mulla sen, ne on ne savomerkit. Okei. Okay. No joo. Mut saa laittaa, se saa oli sääntä viesti. Saa, saa laittaa tai peukuttaa tai jotain muuta tai sitten. Tai faksilla tai tai tota, ihan postitse. Mä dikkasin siitä faksista. niin. Onko, onko, sellaisia olemassa vielä? Se sä tiedät sen vanhan ajan faksi, semmoinen, mikä menee rullalle, kun se tulee niin, sieltä niin, no Se on vähän niin kuin pergamentti, mikä niin, sitten on. Joo, pergamentti ja <laughs> sitten se lattian täynnä niitä fakseja, kun kukaan ei käynyt siellä pari, pari viikkoa katsomassa. Niin. Joo, mutta hei, tota, ehkä tämä nyt tästä ekasta palautteesta. Niin no, Nyt no, niin. niin. me päästiin silleen, niin kuin, nyt, on, nyt on fiilis. Nyt on, fiilis nyt fiilikset kohdalla, nyt, taas uskaltaa. Eikö niin? On. No niin, mennään seuraavaan. Hei Miikka ja Martin, kiitos hyvästä podista. Nyt puhutaan paljon inflaatiosta ja deflaatiosta. Eli rahan arvon alenemisesta ja kasvamisesta. Pystyisittekö hiukan avaamaan, mitä kumpikin, ja varsinkin se isompana peikkona pidettävä deflaatio, vaikuttaa normaalin palkansaajaan ja, mitä sijoittajan, ja mitä, miten sijoittajan ja sijoituksiin. Onko olemassa joku omaisuusluokka, joka kärsii deflaatiosta vähemmän kuin joku toinen, esimerkiksi käteisen rahan, rahan lisäksi? Tähän väliin täytyy sanoa nyt sitten, että just, oliko se tänään? Vai eilen, kun tuli tota uutta inflaatiodataa? Onko inflaatio nyt viimeinkin sukeltanut nollaan? Onko keskiluokka, palkansaajat pelastettu? Eh, inflaatio oli 6,5 prosenttia heinäkuussa, joka, joka tota, kun se oli kesäkuussa 6,3. Eli tota itse asiassa se on ottanut vähän takapakkia, tai siis niinku noussut. Oho. Eh, ja tota, kiihtymisen syytä. Eh, niin, niin tota asuntolainojen keskikoron nousu on niin päällimmäiseksi listattu tässä. Eli tota, ää, heinäkuussa tosiaan kuluttajien hintojen nosti vuoden takaisin verrattuna eniten asuntolainojen keskikorko, kulutusluottojen korkojen ja sähkön hinnan lisäksi tai nousun lisäksi. Kuluttajahintojen nousua voidaan takaisesta, ää, vuoden takaisesta hillitsi eniten bensiinin, ds ja osakehuoneistojen halpeneminen. Kämppäpien hinnat siis tullut alas. Kuluttajahintojen kuukausimuutos oli 0,5 prosenttia, mikä johtui muun, muun muassa asuntolainojen keskikoron noususta. indeksin pohjainflaatio oli 7,4 prosenttia. Pohjainflaatio ei sisällä ruoan ja energian hinnanmuutoksia, koska ne sisältävät muita hyödykeryhmiä enemmän lyhytkestoisia hintojen vaihtelua. Euroalueella inflaatio oli heinäkuussa ennakkotietojen mukaan 5,3. ja, ja tota, ja tähän, jos nyt nopeasti niin kun, mä oon huomannut sen, että tässä niin kun julkisessa keskustelussa, kun puhutaan inflaatiosta ja siitä, että se nyt kuitenkin niin kun länsimaissa näyttäisi olevan se suunta alaspäin. niin Kun inflaatio laskee, niin sehän ei tarkoita sitä, että hinnat halpenevat. Vaan se tarkoittaa sitä, että hintojen kallistuminen hidastuu. Mutta voi kallistua vielä pikkusen mutta niin kauan kun meillä on positiivinen inflaatio, niin hinnat kallistuvat, siis ainaisesti. Eli jos inflaatio menee nollaan, niin palkansaaja ei ole vielä pelastettu. Ei, vaan, vaan sitten kun inflaatiosta tulee negatiivinen, eli negatiivista inflaatiota, Deflaatio. jota myöskin deflaatioksi kutsutaan, niin vasta silloin kuluttajien ostovoima jos näitä pelkkiä hinta, hinnan tason muutoksia seurataan, niin vasta silloin niin, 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 tota, ostovoima paranee. Eli tosiaan niin kauan kuin on inflaatiota, jossa on plusmerkki, niin tota, se tarkoittaa sitä, että asiat kallistuu. Ja mm. sitten jos se on miinusmerkkinen, eli puhutaan deflaatiosta, niin, niin sitten tota, vasta, vasta tota, hinnat halpenevat. Joo. Ja, ja tässä, niin kun, tässä yhteydessä mun mielestä taas kerran hirveän hyvä, niin kuin, tai on syytä, näin, syytä muistuttaa siitä, että jos viimeisen kahden vuoden aikana inflaatio on mennyt kahdesta prosentista vähän päälle kymppiin ja nyt sitten tähän takaisin 6,5 Suomessa ja, Euroopassa 5,3, niin, niin tota, jos sanotaan niin karkeasti, että kahden vuoden aikana inflaatio on ollut vuositasolla kummallakin vuotena niin noin 5,5 prosenttia, niin se tarkoittaa siis sitä, että jos ei ole saanut palkankorjautuksia tai muuta jotain niin kuin lisää jotain kautta, niin kuluttajan ostovoima on laskenut 11 prosentilla. Eli se, että inflaatio nyt laskee, niin se ei tarkoita yhtään sitä, että tämä, tämä hävitty ostovoima jotenkin olisi palautumassa, vaan se tarkoittaa vain sitä, että tämä tahti, millä me, meidän ostovoima katoaa tuhkana tuuleen, niin se tahti, Hidastuu, joka on siis toki hyvä asia, mutta se ei missään tapauksessa tarkoita vielä sitä, että ihmisillä olisi helpompaa, vaan siellä on niin taustalla nyt tämä ostovoiman kuihtuminen 11 prosentilla ja se on päällä. Kyllä. Ja sitä paitsi tossa, jos nyt puhutaan sitä, että 11 prosenttia tai mitä se vuodessa ollut inflaatio, 6,5 prosenttia, niin se on keskimääräinen. Se on keskimääräisen, keskimääräiselle ihmiselle, milloin on keskimääräinen asuntolaina, syö keskimäärin tämän verran ruokaa, käyttää keskimäärin tämän verran palveluita. Benza, jollakin, dieselia, kyllä, sähköä. Jollakin yksittäisellä ihmisellä, milloin vaikka just hommattu kämppä aivan törkeästi asuntolainaa, korot on pompannut, sitten käyttää just niitä palveluita, missä on Hmm. Kova, kova inflaatio päällä tällä hetkellä. Hmm. Hänen oma henkilökohtainen inflaatio saattaa olla vaikka 50 prosenttia. Heitetään vaikka ihan älytön luku, Kyllä. mutta se voi oikeasti pitää tällä tavalla. Eihän tämä keskimääräinen luku oikeastaan kerro yhtään mitään. No ei se kerrokaan. Ja, ja tota, Yle teki tässä kesän aikana teetti tutkimuksen, jossa, äh, kyselytutkimuksen, jossa äh, yli kolmanneksella kotitalouksista niin on Ihan oikeasti tiukkaa tällä hetkellä. Eli siis ne, on, ne, on, ne sanoo, oliko se niin, että kaksi kolmasosaa vastaajista valitsee ruokaostoksensa hinnan pohjalta? Ei niin kuin laadun tai maukkauden tai minkään muun pohjalta, vaan se, että se on vaan halpaa. No se on varmaan ruokaa se, mitä pystyy jollain tavalla optimoimaan. Monet muut kulut, ne tulee annettuna. Niin. Et ota tai jätä, että tässä on tuota sähkölasku, että maksaa se nyt tästä, että ihan hirveästi ei siellä voi justeraa mitään. Ei, ja, ja, ja siellä, oli muitakin tekoveita pitkä litania, mutta tota, yksi oli myöskin se, että, että tota, asuntolainat, asuntolainoissa niin, niin, niin ongelmia ei näy, koska suomalaiset on just sellaisia, että, että, tota, että, ei hakeuduta, ei haeta apua ja varsinkaan niitä asuntolainoja ei lähdetä torspoilemaan kuin ihan viho viimeisenä kun, niin kun tilanne on niin sanotusti housussa. Ja tässä ehkä sellainen nopea viesti on ehkä se, että nyt, nyt ei kannata laskea sen varaan, että tilanne helpottuu, vaikka kaikennäköiset tietäjät arvailevat, että, että tota inflaatio on tulossa alas ja, ja, ja näin, ää, koska inflaatiohan niinku periaatteessa kulkee koron kanssa käsikynkkää, mutta tota, ää, ää, lähtökohtaisesti niin se paras arvaus on kuitenkin se, että se korkotaso, mikä meillä on nyt, niin se jää päälle vuosiksi, ja kannattaa siis asemoitua siihen, että näin on, ja, ja niin kun ryhtyä mahdollisimman hyvissä ajoin sellaisiin toimenpiteisiin, että sä, se sun perheen tai sun iki, iki oma kotitalouden niin kun, kuukausikello niin pysyy pystyssä näillä kulumäärillä. Mitäs, jos mä teen tiukan kysymyksen heti tässä kesän jälkeen. Suurin osa tästä inflaatiosta. Mm -hmm. Johtuu näistä koroista, asuntolainojen koroista. Ja keskuspankki, Euroopan keskuspankki yrittää saada sitä inflaatiota alaspäin. Ja. Nostamalla korkoja, joka nostaa sitä inflaatiota, mm. niin miksi ne tekee näin? Onko ne ihan torspoja siellä Frankfurtin tornitalossa? Siis nehän voisi periaatteessa omalla päätöksellään mm. runtaa ne korot alas inflaatio ainakin, ainakin, hetkellisesti voisi jopa nollaantua ja kaikilla olisi kivimpi olla. Miksi ne ei tee näin? No koska se inflaatio ei koostu kuitenkaan pelkästään niitä asuntokoroista, vaan kaiken näköisestä asiasta, sellaisesta niin tavara, tavaroiden tietynlaisesta niinku portfoliosta, tai, tai miskä sitä kutsuisi? Joku kori. Kori, kori, kori mm. oli se sana, mitä mä hain, joo. Ja, ja, jos niin pis, iskisit niin nyt koron nollaa, niin se olisi niin käytännössä ä, kiihdyttäisi velkaantumista ja, ja, ja niin tekemistä ja, ja, inflaatiota entisestään. Niin Muiden osalta sitten. Niin. Että tota, et, ja, ja, sehän tässä se ongelma onkin, että tota keskuspankkien, Euroopan keskuspankin niin yksi, kaksi ja kolmas niin tärkein tehtävä on hintavakauden ylläpito piste. Ja, ja, tota, ja, nyt kun tässä on harrastettu 15 vuotta määrällistä elvytystä niinku niin vuoden 2022 alkuun asti, niin tämä juttu on vähän niin unohtunut monelta. Et, et monet, monet niin sijoittajat ovat sitä mieltä, että hei, että osakekurssit ei nyt nouse, että nyt pitää keskuspankin alantaa korkoja, että me saadaan kurssit nousemaan. Ei ole keskuspankin hommia nämä. Monet poliitikot on sitä mieltä, että hei, että talous kyykkää, että hei keskuspankki, että elvyttäkää nyt vähän, että tota, alentakaa nyt sitä korkoa piruvieköön, että me saadaan tämä meidän, meidän tota, ylivelkainen valtion niin pysymään pystyssä. Ei ole keskuspankin Ja, ja tota, Euroopan keskuspankin osalta niin, niin se, mikä tätä vaikeuttaa entisestään, on se, että kun meillä on – eriasteisen vastuullisia finanssipolitiikkaa eli siis poliitikot, jotka päättävät, miten paljon laitetaan rahaa menemään ja miten paljon alijäämällä, niin kuin sallitaan. Niin, niin tota, kun ei ole niin kuin euroalueella niin kuin omia valuuttoja, jotka tavallisesti menisivät ylös tai alas heijastaisi tätä huonoa tai hyvää finanssipolitiikkaa, niin nyt, nyt se on sitten Euroopan keskuspankin tehtävä pitää tämä niin kuin himmeli kasassa sillä tavoin, että kun Italia esimerkiksi käyttäytyy vastuuttomasti ja, ja tota, Italian valtion korot lähtee nousemaan, eli jengi myy niitä, ei halua ostaa sitä, koska ne katsoa, markkinat katsoo, että tota, tämä on vastuutonta tekemistä, mitä ne harrastaa siellä, että tuolla on riskit ihan niin tapissa ja, ja tota, tämä korko ei heijasta sitä riskitasoa, niin keskuspankki sitten päättää, että no niin lähdetään ostamaan Vitalian valtion papereita, vaikka kaikki tänne meidän taseeseen, niin kyllä se siellä se korko pysyy sitten muiden eurovaltioiden korkojen tasolla. Ja, ja tota, ja Tämä on tällainen euroalueen valuvika, ja, ja tota, joka ymmärrettävästi sotkee <hämm> aika monenkin käsityksen siitä, että mikä on se keskuspankin rooli, ja mutta se on tosiaan siis kaikkien kaiken niin sen tiedon ja, ja teoreiden ja, ja käytäntöjen valossa, niin Euroopan keskuspankin päällimmäinen tehtävä 1, 2 ja 3 niin on hintavakaus, eli se, että tähdätään siihen, että saadaan se inflaatio pyörimään jossain kahden, noin kahden prosentin tuntumassa. Mulla on semmoinen fiilis, että tämä nykyinen tilanne, missä näitä korkoja joudutaan nyt korottaa tässä, niin se on, nyt siellä on menossa semmoinen katuma katumusharjoitus siellä tuota Euroopan Joo. keskuspankissa. Ne on häpeissään siitä, miten vihkoon tämä elvytyspolitiikka, mitä harrastettiin se viimeinen kymmenen vuotta meni. Mm. Ja et, miten se synnytti tällaista f, fiskaalista dominanssia, eli just sitä, että finanssipolitiikka ohjaa rahapolitiikkaa ja, ja yömyö. Mm. Yö mutta, mutta se on tosi tärkeä kuitenkin, että olisi Pieni inflaatio, mm. sen jokainen ymmärtää, koska tämä kysymys, minkä Antti esitti, tästä deflaatiosta. Joo. Niin deflaatio on jopa vielä huonompi Kyllä. taloudelle kuin inflaatio. Silloin kun on pieni inflaatio käynnissä, tiedetään sitä, että kun sä investoit tänään jonkun satasella, niin se kansi tehdä tänään, koska vuoden päästä sen sama investointi maksaisi 102. Mutta silloin jos on deflaatio ja iso deflaatio, mm. tietää sitä, että joku asia, mikä maksaa tänään satasen, mm. niin ensi vuonna siitä maksetaan enää vaikka 95, mm. niin silloin kannattaa aina myöhästyttää niitä. Kyllä. Ja, ja semmoinen tota, sijoitusluokka, vaikka firmat, jotka myy jotain investointitavaraa, mm. tehtaita, laitoksia, jotain, niin deflatorisessa ympäristössä niitä ei kukaan tarvi. Ei. Ei, ei kannata rakentaa kämppi, jos tiedetään sitten, että tota, et nyt valmis kämppä, sitten saa sata sen, mutta vuoden päästä niin kuluttajat maksaa sitten nämä 95. Niin. Et tota, se on sen jälkeen moido. Se, se, vie taantumaan ja lamaa ihan varmasti. Se pysäyttää päästä. siis kaiken tekemisen seinään, koska huomenna on halvempaa. Ja, ja tota, ja, ja se, on, se, on, oikeasti sellainen, ja, ja se on niin kuin todettu, että se on niin kuin äärimmäisen hankala tilanne deflaatiosta on hirveän hankala päästä ulos. Et se, on niinku, se on todella myrkkyä. Et, et inflaatio on myöskin, niinku, sitten kun se nousee niin kun se on nousu eri, erinäisissä maissa tosi korkealle, niin se, siitä on niinku, sitä, se on, sekin on huono juttu. mutta deflaatio on yhtä lailla ja nyt puhutaan esimerkiksi Kiinassa, Kiinan taloudesta, että siellä alkaa että vaikka se nyt vielä kasvaa, mutta siis se, se, se tota, ää, virallisten lukujen mukaan. Virallisten lukujen ja länsimaalaisten oikaisujenkin jälkeen niin niin, tota, niin, niin äö, Xi Jinping hän on puhunut pitkään siitä, että hän yrittää pehmeitä laskua, totta kai, mutta siellä on niin kiinteistökuplaa ja siellä on äö, viidennes nuoristaan työttöminä ja kaiken näköistä gränää. Ja, ja tota, länsi, länkkärit, länsimaala, länsimaiset äö, tahot on lopettanut suorien investointien tekemisen kuin seinään viimeisen äö, vuoden aikana. Eli sinne ei tehdä enää mitään investointeja. Geopoliittinen niin kun, öö, Riskit, jänni, riskitaso on noussut tappiin. Sieltä haluttaisiin varmaan rahat pois, jos se olisi mahdollista. Juuri näin. Ja, ja, tota, ja siis tällaisena haarana, niin, niin, niin tota, tämä kupla, mikä meillä nyt tällä hetkellä on vähän joka suunnalla, niin, niin se saattaa hyvinkin lähteä puh niin kuin purkautumaan Kiinan ongelmien kautta, jos ei se ole sitten lähde taas Jenkkien öö, asuntomarkkinoista. Mutta, tota, mutta näin. Ja, ja tota, just Kiinassa puhutaankin paljon nyt siitä, että siellä on niin deflatorisia merkkejä ilmassa. Mm. Eli tosi, tosi, tosi huono juttu. Mm. Mutta periaatteessa tästä euroalueesta Suomesta näiden inflaatiolukujen lukujen perusteella tosi vaikea vielä löytää näitä deflatorisia merkkejä kuin muuta, muutamassa tämmöisessä artikkeliryhmässä. Mutta tota, varmasti nyt tässä inflaatio kuitenkin, vaikka pikkupompu tulikin, niin jollain jollain sektorilla menossa tässä alaspäin, jollain tahdilla on puhuttu siitä, että mm. tota, vuoden lopussa voisi katsoa uudestaan, mutta tämä että tätä pitää niinku tarkkailla, mutta... Ja sitten täytyy muistaa se, että niinku nämä keskuspankin toimet, niin ne, ne on niinku hitaita, ne, niinku markkina reagoi niihin niinku vuoden tai kahden viiveellä, se ei ole niinku tällaista niinku autoa ajaa, että kääntää rattia, niin pyöräkin kääntyy ja auton suuntakin muuttuu. Niin öljytankkeri on tämmöinen hyvä. Et, et on niinku ihan hyvä, et, et, et siis öljytankkerin liikkeestä voidaan sanoa näin, että kun sulla on kahden kilometrin päässä tiedossa, että tuolla on nyt joku este, niin sä et pysty öljytankkerin, niin kuin, ä, sulla on öljytankkerissa se 25 solmua lasissa, niin se on kolari. Se kaksi, kahden kilometrin matka ei riitä siihen, että sä pystyt sitä kääntämään yhtään mihinkään. Mm. Se osuu siihen niin sata varmasti, vaikka se kuinka kapteeni kuinka kiukuttelee siellä niin kuin, tota, eh, et, tota hmm. ja huutelee alaisille, että saakelin torspot, niin, niin tota, siihen se, siihen se sitten kuitenkin osuu. Et se, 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 on niinku, se, on todella, todella, todella hidasta se niin. meininki. Ja tota, harvoin viedään johonkin puikkelehtimaan Turun saaristoon, tota, koska se, ne <laughs> käännökset ja muuvit, niin hitaata, ja, tota... jo, no niin hitaita. Ja tämä ei mikään, siis Ruotsin laivahan on niinku, hmm. tällainen kartingauton niinku, suhteessa öljytankkeriin, joskus puikkelehti no, tota, no, niin Turusta ja takaisin ja siellä vedetään kyllä sellaisia piruetteja, että laivalla, että oksat pois. Että tankkeri niin ei siihen pysty ja se perustuu ihan siis siihen, että se painaa niin jumalattomasti. Se on iso, no, se on pitkä j... ja se on täynnä nestettä. Se on vähän niin kuin uiva jäävuori sitten, että tota, niin. siellä näkyy pikkusen pinnalla ja tota, siellä on 90 saa siellä pinnan alla sitä. Joo, ja sitten on sellainen pienen pieni propelleri siellä perässä, ja sitten kun sä oot kiihdyttänyt viikon, niin sä oot päässyt 25 solmuun, sitten kun se pitäisi pysähtyä, niin sinun pitää viikkoa ennen, ennen niin kuin todeta, että tuossa niin sunnuntaina kello 16, niin laitetaan pakki päälle, niin pysähdytään viikon kuluttaa johonkin satamaan. Meidän pitäisi joskus päästä ohjaamaan tämmöistä öljytankkeja. Mä luulen myös, että se olisi kuule ihan todella hyvä juttu. Joo, Joo. Nyt rupesi kiinnostaa. Joo. Se, että me päästään se... niinku kalibroimaan niinku tätä meidän niinku keskuspankkien korkoliikkeiden vaikutusta niinku niin itseemme, niin että me aletaan antaa entistä täsmällisempää. Mieti linkkiä. nyt, mieti nyt, kun oltaisiin hattu päässä ja luu ulkona siinä, että sä pyöritettä Joo. sitä ruoria. Että... Sä olisit yhdellä puolella <laughs> niinku sitä siltaa ja mä olisin toisella puolella. Mieti. <laughs> niin. Ei vide. Joo. Mennään seuraavaan. Joo. All right, hei, tota... Moikka Miikka ja Martin. Tässä kysymys perintörahojen järkevästä käytöstä. Sain puolisen vuotta sitten 110 000 euron perinnön Suomi-osakkeena. Monen tekijän yhteisvaikutuksesta suru, oma osamattomuus ja hermoheikkous ja yleinen pörssilasku myin osakkeet noin 13 000 euron tappiolla. Ensimmäinen suunnitelma oli ostaa rahoilla sijoitusasuntoa pääkaupunkiseudulta, Asuntosijoittamiseen liittyy paljon epävarmuustekijöitä, korot, asuntojen hintakehitys, vuokralaisen löytäminen, joten olen tehnyt vaihtoehtoissuunnitelman. Rahat könttänä noin kolme prossaa korkoa maksavalle säästötilille ja sieltä 12 kuukauden aikana USA- ja Eurooppa-indeksirahastoihin. Kumpi suunnitelma saa rahapodilta kannatusta? Indeksi vai asuntosijoittaminen? Entä Miten pääsee yli tuosta Joo. 13 000 euron tappiosta, joka kyllä harmittaa etenkin, kun myynnin jälkeen osakkeet nousseet? Kiitos näkemyksestä ja tietysti hyvästä podcastista. Kiitos. Terveisiä Lotta. Joo, tosiaan mehän ei niin kuin sijoitusneuvoja saada antaa ja, ja me puhutaan, jos me jotain täällä viisastellaan, niin me puhutaan tällaisella yleisellä tasolla. Muuten me joudutaan linnaan. Ja, ja, tota, ja se ei ole presidentin linna. Ja se ei ole se presidentin linna, vaan se on se toinen, se on se, missä on kaltereita. Ö, mutta yleisellä tasolla ö, ymmärtämättä ja tietämättä mitään lotan niin muista, niin tila, ti, niin muusta rahallisesta ja varallisuuden tilanteesta, niin, niin, tota, niin, niin. Ö, ei toi huo, siis lähtökohtaisesti näin. Jos et sä ole niin kuin, kiinnostunut kiinteistösijoittamisesta, niin, ei, niin kuin, ehkä kannattaa pysyä veke sieltä. Jos et sä, ö, Ilahdu. Jos, kun, ja, ja, yksi merkki siitä, että oot sä vai etkö sä ole, niin se on se, että kun sä katsot kämppäilmoituksia, myyntiilmoituksia, niin tota, sä selaat ekaksi sinne, sinne tota, katsomaan, että minkälainen rahoitusvastike ja yhtiövastike firmalla on. Ja, kaivat sieltä, tota, ää, sieltä niin kuin, ä, tili, siis niin taloyhtiön rahalliset, rahalliset tiedot esille, että miten velkainen se on, vai jopa rahastoitua rahaa. Et jos tämä ei ole se ensimmäinen, mitä sä tsiigaat, niin sitten sä et välttämättä ole kämppäsijoittaja. Et, et tota... niin katso ihan puhtaasti vaan lukujen valossa, että miltä tämä sijoitus näyttää. Joo, koska, koska siis huhupuheen äh, mukaan niin on jopa asunnonomista ja osakkaita, jotka on ihmetellyt, että miksi mä joudun maksaa neljän tonnin rahoitusvastikkeita äh, kun hän omistan tämän asunnon. Mm. niin, niin tota, jos, jos, et sä ymmärrä tätä hulluutta tässä kommentissa, niin älä ryhdy asuntosijoittajaksi. Et, et, et tiedä mitä teet, se on niin kuin aina hyvä juttu. Ja, ja tota, nopeana kertauksena niin osakas, joka tulee ryhtyy omistajaksi johonkin niin taloyhtiöön, ö, ostamalla jotkut tietyt osakkeet, jotka oikeuttaa tietyn asunnon käyttöön, niin sähän olet siis osakas taloyhtiössä ja, ja tota, paitsi, että sä saat käyttää sitä tiettyä kämppää, niin sä yhtä lailla vastaat siitä taloyhtiön taloudesta niin kuin niillä osuuksiin kuin mitä yhtiöjärjestyksessä sanotaan. Et, et Tämä niinku on, on se juttu ja se tarkoittaa sitä, että jos taloyhtiö on sairaan ylivelkainen tai siis vel, velkaantunut, siellä on paljon lainaa, niin se tarkoittaa sitä, että rahoitusvastikkeet tyypillisesti on vähän koholla ja, ja, tota, ja ja totta, toki kun sä ostat sen kämpän, niin tyypillisesti voit maksaa sen sun oman osuuden siitä veksi ja se on niin ehkä hyvä tehdä. Mutta jos siellä on niin remppä ja kaikennäköistä tällaista, niin se hoitovastike on koholla. Ja, ja, tota, ja näin ollen, niin se ei välttämättä ole kannattava juttu. Mutta se pointti oli siis se, että jos et sä ole isosti niin perillä tällaisista asioista, tai nämä asiat ei kiinnosta sua tai sä et katsoa kämppien ilmoituksia siltä kantilta, että sä ensin katot, tunnistat hyvän taloyhtiön, niin ehkä ei kannata siihen lähteä. Jos saat vähänkin kiinnostunut paneutumaan tähän asiaan, niin sitten se on ihan hyvä vaihtoehto. Ja, ja tota, tässä vuoden sisään, niin nämähän on tosi vaikeita veikkauksia, mutta vuoden sisään, niin tämä asuntomarkkinatankkeri niin voi tosiaan osua siihen kariin. Että tota, voi olla, että tällaisia superhyviä ostomahdollisuuksia tulee, tässä niin kuin lähitulevaisuudessa. Niin minä Rahaporissa on jo puhuttu pari vuoden aikana, että tällainen tilanne olisi ikään, kuin tilauksessa tulossa. Ja, tota, ja näin ollen, niin, niin tällainen kolmen prosenttia korkoon maksava säästötili on ihan hyvä vaihtoehto, kun voit katsoa, että mikä se tilanne on. Ja jos näyttää siltä, että kämpistä lähtee kolmannes tai viiden tai puolet niin, niin huippuhinnoista veksi, niin, niin silloin voisi, voi olla järkevää Tuota noin, niin ostaa asunto tällä rahalla ja laittaa se vaikka sitten vuokralle. Asunto hyvästä taloyhtiöstä, jolla mielellään on jopa rahastoituna fyrkkaa. Onko semmoisia enää? No ilmeisesti on. Mä just kesän aikana kuulin yksi, yksi tota, lähisukulainen niin, tota, lähti myymään kämppäänsä taloyhtiössä, jossa on 650 tonnia käteistä niin tilillä venaamassa. Jota, se on tuleviin remppoja ja, tota, ja jos ei taas ole tätä, niin kuin, tämän tyyppistä kiinnostusta lähteä hääräämään vuokralaisten kanssa ja paneutumaan taloyhtiön asioihin, niin se paras keino on se kustannustehokas osakeindeksirahasto, jossa on kasvuosuudelliset rahastoosuudet, Eli tarkoittaa sitä, että rahastoon kertyvät osingot ja muut tuotot niin, niin tota, sijoitetaan uudestaan rahastossa oleviin osakkeisiin. ja se pitkäjänteisyys. Ja pitkäjänteisyys on se, että saat niinku valmis laittamaan ne rahat sinne niin kasvamaan korkoa koralle kymmeneksi tai moneksi kymmeneksi vuodeksi. Et, et, tota, ja, ja, jos tämä hirvittää tällainen ajatus, niin laita sitten vaikka puolet. Mutta että tavallaan se, että sä, sä, sä teet sellaisen periaatepäätöksen, että mä laitan nyt tonne noin ja se saa olla siellä niin kuin, todella pitkään tulevaisuuteen ja, ja tota, kulut tästä on korkeintaan 0,3 prosenttia vuodessa, niin, niin tota, minimoimallinen kulut, niin sä pidät huolen siitä, että ei, se, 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 sun sijoitus ei ainakaan mene ihan metsään. Mm. Että tota, se on se helppo keino, helppoa ö, paitsi sen pitkäjänteisyyden osalta. Joo. Pakko sanoa, että mä kun tämän Lotan palautteen tässä, Joo. niin mulle pistää ehkä silmää, että se ei nyt puhuttu aikahorisontista, että on vähän niin kuin silleen vaikea ottaa kantaa, niin. että, lyhyeksi vai pitkäksi ajaksi näitä asunto tai muita sijoituksia. Mutta se mikä pistää silmään, niin Lotta sä tappioita. Oli ne sitten realisoimattomia tappioita mm. tai realisoituja tappioita. Ja tota, jotenkin tuntuu se, että sä et näe sitä niinku potentiaalia ollenkaan, mutta sä ne, se on niin kuin, Nämä konkreettiset tappiot, ne, ne kaihertaa tuolla, sille, että, tota, että niitä ei saisi tulla. Että, mä en tiedä, että olisiko tässä sijoituspuolella kuitenkin semmoista, että joko lukisit aiheesta vähän lisää mm. siitä, mikä mahdollisesti voisi kiinnostaa, että niin kuin, jos tämä on ihan uusi juttu, että nyt niin tupsahti tämä perintö, ja, ja tämmöinen sijoittaminen ei ole ollut sun juttu niin kuin aikaisemmin, ja tota, kaikki on vähän niin kuin pelottavaa ja epävarmaa siellä. Mm. Tai sitten niin non-stoppina koko rahapodituotanto läpi se on aika hevi vaihtoehto. Tota, et, tai se et, jakso 335, jossa puhutaan, paasataan näistä peruspalikoista. Mm. noin niin Tai paasi, Paasilla taisi olla joku jakso, taisi olla joku jakso, jossa Paasi paasas, Paasin teesit tai mitkä, minkä niminen se nyt olikaan. Niin, niin tota, ja, ja, se pointti on se oma hyväisyyden e, syys tässä, vaan se pointti on se, että ne, ne, ne tota, on siis näitä tällaisia e, ikivihreitä, jotka ei muutu miksikään. Ja ne on ainakin totta. Että, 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 että siinä mielessä kai siitä, siitä niistä neuvoista, kun lähdetään johonkin muuhun, niin siinä tulee aina sitten se riski. Mm. Niin, tässä markkinatilanteessa nyt, jos pitää niin kiihdyttää nollasta sataan, että semmoinen perustietämys, että mitä sijoittaminen on, mm. oli se sitten asuntosijoittamista tai tota, kustannustehokkaisiin indeksirahastoihin sijoittamista, niin, niin Niin Sitä odotellessa, niin tämä säästötili voi. Kuulostaa ainakin tämän perusteella ihan niin kuin järkevältä parkkipaikalta. Kyllä. Että et sä tiedät, että se tuottaa jotakin. Sä saat vähän niitä sun tappioita tässä tota, takaisin. Ja, ja, ja siltikin nyt sä teet sen niin kuin pitkän ajan päätöksen, mihin sä oot menossa. Koska se, mihin sä listaat tässä, sä listaat vain niin riskejä ja semmoisia niin epävarmuuksia, mutta sitä potentiaalia. Hmm. Koska se, että jos keskimäärin pitkän ajan mukaan hmm. inflaation yli se seitsemän pinnaa on osakesijoituksista voinut tulla. Joo. Ja sitähän tässä nyt varmaan niin kuin tavoitellaan. Kyllä. Ja sitten totta kai asuntosijoituksissakin. Niin se e seitsemän niin. se tarkoittaa siis keskimäärin sitä, että noin kahdessa, kahdeksassa vuodessa sun omaisuus tuplaantuu. Niin, vaan että sä saat niinku sellaisen käsityksen siitä, mistä tässä on kyse. Ää, mut se ei tarkoita sitä, että joka kahdeksan vuot, vuotta niin se tuplaantuu, vaan se tarkoittaa sitä, että pitkässä juoksussa monen kymmenen vuoden yli, niin, niin, keskimäärin kahdeksassa vuodessa sun omaisuus toplaantuu. Mm. Tämä on niin tavallaan antaa sen haarukan. Osakkeet tuottaa parhaiten pitkässä juoksussa, mutta osakemarkkinat myös tarkoittaa sitä, että välillä ne puolittuu ja, ja sitten ne toplantuu. Ja mistään kummastakaan ei kannata niin niin mennä depikseen eikä niin vaan se, tämä kuoppaisuus ja tämä niin arvoste, arvostusten heiluminen, se kuuluu siihen asiaan, ja koska tota nämä heilumiset, niin niitä on mahdotonta niin kuin ihmiskunnan ammattilaistenkaan ajoittaa onnistuneesti johdonmukaisesti yli ajan niin sitä ajoittamista, eli sitä, että sä arvaat, että koska ollaan pohjalla, koska ollaan huipulla, niin sitä, siihen ei kannata lähteä. Ja tätä kautta päädytään just siihen, että tällainen helppo lähestymistapa, missä sijoitat kustannustehokkaasti, eli alle 0,3 prosentin, osakeindeksirahastoihin, jossa on kasvuosuudet, eli sellaiset rahastoosuudet, jotka tosiaan investoinne rahastoon tulevat tuotot uudestaan rahastossa oleviin osakkeisiin niin, että niistä ei mene veroa, niin se kasvattaa korkoa korolle logiikan mukaan niin tehokkaimmin ää, sitä varallisuutta pitkässä juoksussa. Ja tässä on niin vielä sellainen lyhyt kommentti, että indeksirahastossa niin tosiaan muistutukseksi, niin siellähän ei kukaan yritä salkuhoita yritä valita voittajaosakkeita arvalla, siis mitkä osakkeet tuottaa paremmin kuin toiset. Ja joitakin tällainen ajatus hirvittää, toisia taas ei. passiivinen sijoittaminen, niin kuin tämä indeksirahasto on, niin, niin tota, sehän ei tarkoita sitä, etteikö se sun rahastosalkun sisältö muuttuisi koko ajan. Esimerkiksi me ollaan tuossa tota, Titanit-jaksoissa, jota on nyt nauhoitettu mun mielestä kolme 4 vuotta, niin, niin tota, Mä oon sijoittanut yhteen tällaisen maailmanlaajuisen indeksirahastoon, jossa kas kummaa, Nvidia on, isoin omistus tällä hetkellä. Vähän aikaa sitten se oli Tesla, ja silloin kun me aloitettiin, niin niitä ei ollut top 10, oli päätään. siellä menestyvät osakkeet, niiden paino kasvaa, ja ne sitten jatkaa sitä vetämistä, kun niin kauan kun niillä menee hyvin, ja sitten ne myöskin haehtuu sieltä ja näin, että se on, se on vaan äärimmäisen... Pitää ymmärtää tämä logiikka. Niin. Se on hmm. äärimmäisen tehokas tapa. Ja tosiaan, jos haluaa ymmärtää tätä, tätä niin kuin laajemmin, niin, niin muistaakseni niin Paasin teesit tai joku sellainen ää, jakso on olemassa, tai sitten pikakelauksella tuo toi jakso 3.3.5, niin siellä on lisää näistä asioista. Mutta hmm. että, Ehkä vielä sanotaan niin kuin loppukaneettina tähän, että Lotta, sul kävi vähän huono flaksi tässä, nimittäin tuo periodi, Suomen osakemarkkinalla ihan surkee, mm. että osakkeet dyykanut täällä maailmalla. indeksit taitaa kuitenkin olla tämän vuoden osalta ihan niin kuin reippaasti plussalla. Kyllä. Eli se on vaan niin kuin Suomen markkina alisuorittanut. Sä joudut nyt niin sanotusti tota, vihreänä sijoittajana suoraan myrskyn silmään. ja tota, Tämä periaatteessa varmaan niin kuin antoi sulle ehkä jotain jatkon kannalta, että tämmöistä se on, tätä pitää vaan niin pystyä kestämään, jos haluaa olla mukana sitten. No ehkä juuri näin, ja, mut, mut joka tapauksessa oli kyse osakemarkkinoista tai kiinteistömarkkinoista, niin nyt mun mielestä edelleen, niin, niin ehkä sellainen vuoden mittainen niin kuin hengähdystauko kolme prosenttia tuottavassa talletuksessa, niin on ihan itse asiassa aika hyvä idea. Mm. Että tota, Varsinkin, jos ei ja, ole itse vahvaa näkemystä, mitä ei, tässä nyt oikeasti ja, ja tota, ja, niin kuin Asiantuntijat, jotka huomaa nyt sitten Lotta se, että kaikki me asiantuntijat, minä ja Miikka mukaan lukien jopa, niin me vaan arvaillaan. Kukaan ää, sijoitusmarkkinoista mitään ymmärtävää, niin hän ei tiedä mistään mitään. Jos sä kysyt insinööriltä, että kestääkö toi silta, niin se pystyy laskemaan että, että kyllä kestää ja sitten se kestää. Jos sä puhut kirurgin kanssa, että hei, että voitko ottaa tuon kasvaimen pois onnistuneesti vai ei, niin hän voi sanoa, että kyllä voin ja sitten hän sen poistaa. Ää, jos sä meet niin kahvilaan jonkun lattekurun maisterin tota, ää, tilaamaan tota, jonkun laten, jossa on kivan näköinen kuvio siinä, siinä tota kerman pinnassa, niin, niin sekin onnistuu mutta jos sä kysyt talousasiantuntijalta tulevaisuutta ja vinkkejä, niin muista se, että me kaikki arvaillaan, me emme tiedä, ja markkinat löytää aina keinon nolata meidät ihan täysin. Ja, ja, ja just tällä hetkellä varsinkin, niin, niin tota, markkinat on kaksi niin kuin jakomielisiä, kaksi jakoisempia kuin koskaan, eli on, on yksi leiri, joka on sitä mieltä, että maailma tulee niin kuin räjähtämään silmille, ja osakemarkkinat siinä sivussa. Ja sitten toinen porukka, joka on tottunut tähän 15 vuoden yhtä jaksoon ja nousi, joka on sitä mieltä, että, että pakkohan tämä nyt on tuottaa 100 prosenttia ensi vuonna, että tästä on nyt jääty vaarasta jo paljon, että tota, eihän tässä huoli häivää. Mm. Niin ehkä senkin takia nyt sitten niin on ihan hyvä ehkä just nyt ottaa se vuoden hengähdystauko ja, ja tota, katsoa sitten. Ja, ja, ja tosiaan, ja jos ma, jos vähän syventyy aiheeseen. Joo. Mm. ja jos, jos asunnot kiinnostaa, niin se on ehdottomasti hyvä idea mm. äh, tyypillisesti silloin kuitenkin velalla, että sit kannattaa niinku ehkä ottaa, ostaa yksi tai kaksi tai kolme kämppää, jos saa niinku rahoitusta siihen sitten vuoden kuluttua, jos korot ei ole niinku lähennys laukkaa. Ähm, että tota, äh, muuten osakemarkkinat tuottaa sitten kuitenkin paremmin pitkässä jooksussa. Mm. Tämä se on, se on, niinku, tää on niinku tavallaan tämä ballpark. Niin, jos sulla on Ilman ne... velkaa, niin, niin osakema, asuntomarkkinat ei pitkässä juoksessa tuota yhtä hyvin kuin, kuin osakkeet. Niin, sitä paitsi, että jos sen sijoitusasuntopuolelle haluat, sulla on se sotakassa valmiina, sä nopesti nopeasti reagoimassa, niin voihan olla, että semmoinen hyvä diili tulee sun syliin sitten, missä, missä pitää sitten, kun moni muu ei pysty reagoimaan yhtä nopeasti. Joo, ja valitettavasti nyt on sellainen, sellaiset tilanteet ja äänenkellot niin kuin kiinteistömarkkinoilla, vähän joka puolella, että, että, että tässä voi olla hyvinkin tällainen niin kuin aika rankka, rankka tilanne edessä monella, ja, ja silloin, jos sulla on käteistä ja mahdollisuutta niin ostella asioita, niin, niin se voi olla hyvä juttu. Joo. Okei, okay, pompataan sitten tuota seuraavaan kommentti. Moikka, kiitos hyvästä podista. Edellisessä jaksossa puhuitte ostovoiman Heikkenemisestä ja asuntojen hinnoista. Millaisia vaihtoehtoja teidän mielestä on tässä markkinatilanteessa, jos omistaa sijoitusasunnon yhtiöstä, joka on rakennettu vuonna 2018, ja sijoitusyhtiö omistaa noin kolmanneksen yhtiössä olevista Jokin asunnoista? Jokin sijoitusyhtiö omistaa kolmanneksen. Niin, eli hän omistaa yhden sijoitusasunnon ja joku sijoitusyhtiö omistaa kolmanneksen kaikista asunnoista, mitkä on siinä samassa asuntosakeyhtiössä. Aika monen asuntosakeyhtiö. Kyllä, ja tässä niin kuin nopeana kertauksena, niin, niin, niin nyt kun korot on, me ollaan kertauksena siinä, että mikä tässä on, niin tällaisessa taloyhtiössä on ongelma, niin nyt kun korot on, on, on tota pitkän alamäen jälkeen, vuonna 2018, niin oltiin niin kuin tukevassa alamäessä lähestymässä nollakorkomarkkinaa, niin, niin tota, tällaiset ammattimaiset ja yksityiset sijoittajat kasvavassa määrin otti velkaa, koska oli matalat korot. Ja sitä sai. Ja sitä sai sitä lainaa, vaikka hurlum hei paljon. Ja nyt sitten kun korot on niin kuin historiallisen jyrkästi lähtenyt nousuun, niin, niin ammattimaiset sijoittajat, niiden niin kuin tuottavuus, kannattavuuslaskelmat ei enää päde. Ne, ne, on, on, niin kuin, ne on, heitetty roskiksi. Ne on heitetty roskiksi. Ne Excelit, ne, niin kuin tenniskentän kokoiset Excelit, niin, niin tota, Excel-sivut, tota, joissa niin, niin, jos on laskelmia, Täynnä ja osoittaa, että tämä on tosi kannattava juttu, kun on otettu 70 prosenttia vipuu, niin siihen, se laskemaan ei nyt näytä miltään mitenkään positiiviselta. Sitten laskemasta ei enää puhuta siellä tuota, sijoitusyhtiön käytävillä? Ei, vaan, vaan tota, koska siellä on tyypillisesti sijoitusyhtiöllä tai, tai äh, niin eläkekiinteistösijoittajalla tai millä tahansa kiinteistösijoittajalla rahastolla, äh, what not, niin on tota, ollut sellainen tilanne, että on haettu vaihtoehtoisia tuottoja, kun mikään ei ole tuottanut mitään positiivista prosenttia, niin niitä on saatu niin vivun avulla. Ja nyt ei sitten, kun korko on noussut, niin vivu, vivusta on tullut äärimmäisen kallis, ja, ja tota, kustannukset on enemmän kuin, kuin, kuin mitä tota, se vuokratuotto jossain kohteessa on. Tämä on se ongelma. Ja nyt sitten, jos on uusi taloyhtiö, niin se taloyhtiökin saattaa olla äärimmäisen velkaantunut, itsessään. Niin, jo, ottanut se, että silloin kun kämppi myytiin, niin myytiin se pieni myyntihinta, sitten siellä oli paljon yhtiölainaa otettu tota, se taloyhtiön toimesta ja mahdollisesti vielä vuokratontti jollekin tota sikahintaiselle tonttirahastolle sitten tota Ja, ja lyhentämisvapaus ensimmäiset viisi vuotta taloyhtiölle, että eli sitä lainaa ei Ja, edes ja nyt on varmaan ainakin, ainakin tässä vaiheessa, niin tota 2018 tehty talo, niin ne hyrää ihan täyttä häkää ne lyhennykset siellä. Nyt ne hyrjää täyttä häkää. Ja näin ollen, niin kaikki tällaisessa taloyhtiössä on nyt tällä hetkellä lirissä. Se taloyhtiö senkin takia, että siellä on ollut, siis joku grinderi on rakentanut sen talon sinne, laittanut 20 prosenttia omaa rahaa, ottanut 80 prosenttia lainaa, pistänyt sen pystyyn ja sitten myynyt siellä ihmisille asuntoja jollain niin kuin, kohtalaisen huokella myyntihinnalla, koska se omistus siinä taloyhtiössä on täynnä velkaa, koska se taloyhtiö se on velkaantunut. Ja nyt sitten, jos sulla on sijoitusyhtiö, joka on sijoittanut tai siis yksi tai mone useampi sijoitusyhtiö, jotka on isosti sijoittanut tähän kyseisen taloyhtiöön, niin näillä sijoitusyhtiöilläkin saattaa olla velkaa siinä omassa toiminnassaan, jolloin tämä niin kuin korko, korkojen nousu kertaantuu. Ja se ongelma on siis se, että sijoitusyhtiöt saattaa mennä nurin. Ja jos ne menee nurin, niin ne ei ehkä ää, sitten ää, pysty maksamaan hoito- tai rahoitusvastikkeita taloyhtiössä. Ja silloin se on solidaarinen vastuu siitä, eli kaikilla osakkailla on vastuu siitä, että jos joku, muu, joku yksittäinen ei maksa, niin sitten kaikki muut maksaa. Ja toki taloyhtiö voi ottaa, laittaa siis prosessin käyntiin, niin ne ottaa ne, ne kämpät haltuunsa ja, ja, ja tota, niin, että taloyhtiö omistaa ne kämpät ja pystyy sitten saamaan jollain aikavälillä vuokratuottoa tästä, mutta tämä on niin kuin pitkähkö tie, niin tämä no. ei ole välttämättä se juttu. mut, mut nyt mitä Emppu tekisi tässä? Ja no tota, ei, no, no, tässä on muutama ehkä juttu, Joo. mitä Emppu voi tehdä tässä. Kyllä. Totta kai hän tietää nyt faktat tästä ja tota, kolmasosa oli tällä sijoitusyhtiöllä. Sijoitusyhtiöllä on varmasti joku nimi. Emppu voi ryhtyä nyt jonkunnäköiseksi salapoliisiksi. Kyllä. Hän voi ottaa selvää, että mikä on tämä salaperäinen sijoitusyhtiö. Joka, yksi tai ne kymmenen. Niin, no, mutta tässä oli, että yksi sijoitus... Yhtiö omistaa noin kolmanneksi. Ai ah, niin, se oli, se jo. niin. Jo. Jos niitä olisi monta sijoitusyhtiötä, jotka omistaisivat paljon pienempiä osuuksia, niin tilanne olisi paljon parempi. Mahdollisesti. Niin. Mutta jos nyt tässä on niin kuin yksi, joka omistaa kolmanneksi, niin selvittää julkisista lähteistä, että mitä tästä sijoitusyhtiöstä niin kuin on, on tiedossa. Joo. Onko löytyykö se YTI? Voiko se googlaa? Mikä se on? Eli niin se on sellainen paikka, missä nimellä saa etsittyä sen, sen tota, yrityksen tunnuksen ja sitä kautta pystyt muutamalla eurolla tilaamaan esimerkiksi edellisen vuoden tota, noin, tilinpäätöksen ja sieltähän mm. sen näet sitten, että mikä, minkälainen taloudellinen tilanne siinä on, paljon siinä on velkaa, onko se velkaantunut vai onko se joku Kroisos-perhe, joka, joka on laittanut käteisellä ja ostanut kolmanneksen mm. koko taloyhtiöstä, jos on tämä jälkimmäinen, niin ei mm. mitään huolta. Jos se on se edellinen, niin... niin tota, sitten sit, sit, vaatii lisätutkimuksia. Sitten se vaatii lisätutkimuksia. Mm. No, Sitten on ehkä se, että Empu, mikä on niinku tilanne, että oletko sinä mahdollisesti taloyhtiön hallituksessa? Hallitussa saa esimerkiksi isännöitä sieltä hyvin tietoa siitä, tota, missä menee. Että onko siellä kellään maksuviiveitä? Mm. Eli saako taloyhtiö näiltä osakkailta, jotka omistaa kämpät siellä, mm. tota, saako se kaikki ne maksut sekä tota vastikkeet että lainanlyhennys? Onko joku yksittäinen omistaja? Mm jolta tota, on, nyt, on, on, on nyt jäänyt vähän niin kuin rästiin tai tulee myöhässä tai jotain muuta, koska sitten jos paljastuu siitä, että tämä sijoitusyhtiö se omistaa vähän joka puolella kämppiä, se on niinku, ihan niin kuin tota, velkaa velalle vivutettu, se mahdollisesti on tota, riski siitä, että näitä maksuja ei tule, niin sitten saattaa olla semmoinen, että kuka taloyhtiö on skarpimpana liikkeellä, oikein niin kuin saman tien, kun jotain tota, jää rästiin, prosessit käyntiin. Tota, ei armoa. Ei mitään armoa, vaan niinku tota, käynnistää kaikki, koska se sijoitusyhtiössäkin, siellä tuskaillaan nyt, kun se Excelille heitetty roskakoppaa, nyt on siirrytty kassanhallintaan siellä. Siellä on vaan sitten, tota, miten me tästä päästään eteenpäin, että ei koko sijoitusyhtiö ei kippaa. Just näin, eli niin, kassa, kuka sitten se on kaiken A ja O, että riittääkö ne tulot menojen Niin, ja sitten jos sieltä tulee niitä vaatimuksia, se sijoitusyhtiö postiluukus, että tämä, tämä asuntosakeyhtiö karhuaa näitä, ne oli tietysti kaksi päivää myöhässä ne maksut, mutta ne niin. on jo niin tietysti tikkana, siellä, kiinni. Siellä on, siellä on tikkana kiinni, joku karhumas niin kuin, tota, niitä rahoisin, niin voi olla, että ne maksaa ekana ne, ja sitten taas jotkut toiset taloyhtiöt, jotka on paljon hitaampia, ne puoli vuotta myöhässä ei haittaa mitään sitten, tota, mm. kukaan ei taju reagoida siellä, niin ne ei saa niitä, ja ne joutuu ongelmiin, eli empu pidä huoli, että sun taloyhtiö on semmoinen, joka niinku kärppänä niin, siellä niinku puree sen sijoitusyhtiön niinku kinttuun saman tien, jos tota raha ei kuulu. Joo. Koska kyllähän sijoitusyhtiökin se voi lähteä reagoimaan. Sehän voi myydä jotain omaisuutta, olisi siinä taloyhtiössä mm. tai jossain muualla ja tota, maksaa sille taloyhtiölle kuuluvia vastuita, jos niin tilanne menee tämmöiseen, tämmöiseen tota, moodiin. Just näin. No, Sitten on totta kai se, että Empu oma tilanne. Sullakin saattaa olla sitä taloyhtiölainaa siellä, niin älä missään nimessä rupea ainakaan maksaa sitä pois, koska siinä tilanteessa sä oikeastaan vaan hyödytät sijoitusyhtiön. Niin, sijo eli sijo jos taloyhtiössä alkaa näyttää siltä, että siellä on tilanne päällä, mm. niin älä maksele niitä lainoja omalta osaltasi siis veke. Jos niin, ni ota vaikka henkilökohtaiseen tota, asuntolainaan muuta niitä tai jotain muuta sen takia, että sä saisit pikkusen alemman koron siitä. Että pidä ne riskit siellä taloyhtiössä. Joo. Et pysy siinä, koska jos, jos se koko korttitalo kirjaimellisesti tulee syliin, niin, niin kannattaa niin tähdätä sen siihen, että minimoit ne sun omat tappiot mm. tappiot. Mutta sitten on myös semmoinen, että kun sä oot tehnyt tätä salapoliisityötä, ja voihan sijoitusyhtiöllä olla tota, nettisivut, siellä niinku ne taustat paljastuu, neti mm. netifoorumeilta löytyy lisätietoa, YTJistä, siis selvität, sitten sä semmoisen oikein, että et, nämä pystyy hoitamaan sen. Niillä on vaikka omat sijoituslainat on kiinteällä korolla, ja meitä ei kosketa ollenkaan nämä niin kuin koronousut tai jotain muuta. Niin vähän se on, että saat helpostikin tämmöisen ää, varmuuden siitä, että tässä ei nyt ainakaan tämän sijoitusyhtiön osalta näin käy. Niin. Eikä näy mitään merkkiä siinä, että sun taloyhtiössä olisi tyhjiä luukkuja, että sieltä olisi tota osa vuokralaisista kaikonutta jotain muuta. Niin tota, sitten nukut yös sen jälkeen hyvin, mutta tämä nyt vaatii semmoista pientä ruohonjuuri duunia. Jos leikki leikki polisi sitten. Just näin. Ja, ja, jos, jos taloyhtiössä on, on, paljon asumistuen varassa olevia ihmisiä, niin se, se on niin kuin, sehän on lähes niin lähestulkoon riskityötä, että se on valtioriski, riski siitä sitten enää olemassa, jos ei valtio lopeta niin asunto, asumistukien maksamisen, mikä nyt sinänsä mm. on ollut vähän ilmassa. Niin. Mutta että just näin, tee se, niin tutki se tilanne, avaa se konepelti, katso mitä, mitä, se sijoitusyhtiö on syönyt ja, ja päättele sen pohjalta, että minkälaiset riskit on olemassa. Ja totta kai, mm no on nyt, asuntomarkkinat on jo nyt ö, tosi pehmeät, mutta jos se näyttää siltä, että tämä, tämä on niin kuin, siis oikeasti tämä tilanne on, on, tosi huono taloyhtiössä, niin, niin, niin ö, ja, ja, sä tiedät sen ja tiedostat sen, kun sä oot tehnyt tätä salapoliisin työtä, niin kyllähän siinä voi olla päätyä sellaisenkin tilanteen niin päätökseen, että se kämppä pitää myydä alta aika mm. pois. Mutta tota, me ei nyt sellaisia neuvoja tietenkään voida antaa, koska me ei tiedetä, mikä taloyhtiö on kyseessä ja mikä se tilanne mm. ylipäätänsä on. Että tota, mutta että siinä tapauksessa niin kannattaa olla se eka, joka lähtee. Kyllä. Eli siinä ei nyt kannata nukkua ruususeunta sitten, jos tota, tähän suuntaan menossa. Ei. Mutta eli nyt kansi avane, avane ja voi olla, että sä sen helpotuksen helpostikin sille nopealla googlauksella tota, näihin askarruttaviin Toivottavasti jutuihin. näin. Joo. No niin, mennään eteenpäin. Viimeinen ö, kyssäri tässä. Tota, moi, R-podi. Rahapodi varmaan joo. Ö, <laughs> oisko. Ö, olen itse alalle valmistuva yksinkertainen kaveri, joka on opi jolla on opintolaina ja suunnitteilla oman asunnon osto. Kämppä menee hankintaan tietysti vasta kun hinta ja korkotasot sen mahdollistavat. Opintolaina on iso, iso jättipotti, noin 20 000. Tilillä on tyhj, tyhjän panttina reilu 30 tonnia. Salkussa myös vähän rahastoja ja muuta, muutama osake, yhteensä noin 17 000 euron arvosta. Mun mielestä aika hieno, hieno tilanne nuorelle Jantterelle. Mieleni tekisi tietysti sijoittaa tilillä syöpivät eurot, mutta suunnitteilla on kumppanin kanssa asunnon hankinta jossain kohtaa. Opintolaina korkoja ei ole kiva maksella, kun voisi päästä koko potista eroon kertamaksulla. Toisaalta tuon haalitun 30 tonnin potin käyttäminen yhdistettynä emännän tuplasti isompaan pottiin polkuhintaiseen asuntoon Helsingissä houkuttaa olettaen korkojen joskus laskevan. Ää, mitä tehdä? Maksaako opintolaina pois kerralla ja selvitä korkomaksuilta vai säästääkö haalittu potti hyvää? ostopaikkaa, asunnon ostopaikkaa varten. IT-duuni on jo lukotettu isosta talosta ja säästöön saan työn alettua noin 500 euroa kuussa. Tällä hetkellä maksan opintolainaa korko 3,5 prosenttia noin 200 euroa kuussa. Muita velkoja ei ole. Kiitos podista ja toivottavasti voitte auttaa minua. Terveisin X opiskelija Näin. Mun mielestä tämä on selkeä homma. No kerro. Tässä nyt se, että pikkupotti on selkeä suunnitelma, että tota, tämmöistä tarvitaan, ja nyt markkina varsinkin asuntomarkkina mm. nyt jos sulla on niin kuin rahoitus käytännössä, siinä on niin kuin alkupotit, oli molemmilta, mm. tietää, mitä haluu ja nyt oikeasti tämä on ostajamarkkinat siellä. Joo, niin, niin sä, sä enenevässä voit, määrin niin, et, et, tota, aikana. Niin, tämän kaverin alkupotti oli semmoinen vajaa 30 tonnia niin nettona, kun ottaa nämä tota, omaisuus ja lainat tästä huomioon, niin samanlainen 30 tonnia voi helposti irrota asunnon hinnasta tuolla. Mutta nyt kun sä mietit sitä, että missä te asuisitte, niin nyt teillä on tota aikaa jaagata sitä optimaalista kämppää. Mut se, niin, se, se, vaatii sitä, että käytte nyt te niinku ahtopaineella kiertämässä näitä näyttöjä, tutkitte kaikki epäviralliset kanavat, missä niitä myydään. Etsitte ja, hyviä taloyhtiöitä, siis teette, Kyllä, teette paljon lyhytaikaisia räkähintaisia pidejä, eli tota, vaikka siinä olisi jotain vikaa siinä kämpässä, mutta tota, jos hintaan kohillaan, mm. niin iskette kiinni siihen. Sille, ja räkähinta tarkoittaa sitä, että jos nyt puhutaan toi 30 tonni oli sumpotti, voit, te voitte saada sen 30 tonni helposti siitä ostohinnasta pois, pyyntihinnasta. Mm. Ja tota, sun säästölogiikalla sä sanoit, että 500 kuussa pystyy laittamaan, se on 6 tonnia vuoteen, se tarkoittaa sitä, että se on Viisi vuotta, niin sä saat se 30 tonnia, mm. Niin yhdellä ostolla, hyvin ajoitetulla ostolla, mm. sä voit saada se 30 tonnia, eli viiden vuoden säästämiset sisään mm. heittämällä tässä. Koska nyt oikeasti asuntomarkkina ei ollut tässä muodissa, sanotaan viimeiseen viiteen vuoteen. Mm. Eli nyt jos niinku kelaa tästä taaksepäin, niin sehän on mitä muuta kuin tuskailu, kun hyviä kämpiä ei ole siellä. Jos niitä oli, niin ne nopeat asuntosijoittajat vei ne sieltä alta. Mm. Mutta nyt on oikeasti sitten, että niin kaiken kokoisia kämppiä on siellä. Siellä on vähän tota, tämmöisiä ylioptimistisia pyyntejä vielä niistä. Mutta sitten kun kävelee sinne ja sanoo sitten, että tota, sä pyydät nyt sitä 300, mä tarjoan nyt 250. Tämä tarjous on ilta ysin asti voimassa. Ja tota, siinä on se pallo heitetään sille myyjälle, mm. että kuinka epätoivoisesti hän haluaa nyt tästä luukusta eroon. Niin. Se myyjä voi olla vaikka emputosta tuosta edellisestä kysymyksestä, mm -hmm. sitten, että hän haluaa nyt sitten sijoitusasunnosta päästä eroon tai jotain mm -hmm. muuta. En tiedä. Mutta tota, tämä no, suunnitelma oli nyt niin selkeä tässä, tässä palautteessa, että mä lähtisin nyt oikeasti tota hakemaan se kämpä. Tota, Mutta tärkeintä on se ostohinta. Joo. Mä, mä tota, kallistun vähän samalle laidalle. Mä en pitäisi missään tapauksessa kiirettää. Mä lähtisin siitä, että mä järjestelmällisesti pidaan niin kuin pyyntihintaa nähden niin kaksi kolmasosa hintaa, koska sä etsit, sun pitää etsiä ää, kiva kämppä, sellainen, mikä miellyttää silmää ja, ja fiilist, fiilistä. Sun pitää etsiä hyvä taloyhtiö, jonka talous on kondiksessa. Näissä taloyhtiöissä on se hyvä puoli, että kun sä tutustut niihin pitkin matkaa, niin sä opit tunnist siis tiedät sitten, että tuossa on muuten hyvä taloyhtiö ja siellä on kämppämyynnissä. niin sitten sun ei tarvitse koko ajan tehdä niinku sitä samaa työskentelyä uudestaan. Että kun sul, sä haluat kuitenkin asua ehkä jossain tietyllä alueella, niin se nopeasti saatat tulla niinku oppimaan ne taloyhtiöt, niin, niin, tota, niin se helpottaa sitä duunia, kun sä kerran pureudut sen yhden taloyhtiön tilanteeseen ja, ja näin. Eli sun pitää etsiä se kiva kämppä, se hyvä taloyhtiö ja sitten se motivoitunut myyjä. Tässä on niin kuin se, se kolmen letka, mikä on niin kuin tässä hetkessä niin kuin, niin kuin tärkeää. Ja se motivoitunut myyjä, niin, niin tota, se on sellainen, se on raadollista, mutta mut siis jolla on syystä tai toisesta pakko päästä eroon siitä kämpästä. Ja, ja tota, jotkut on sitä ajatteleen näin, että, että, että se on niin sikamaista antaa niin dogibidejä Uh, mutta mäkin kun on ollut myyjän, myynyt joskus jotain autoa tai jotain tällaista ja mulla on ollut pyynti 30 tonnia ja sitten mulla on tarjottu 20, 20, niin kyllähän se nyt vähän suututtaa, mutta siis kuitenkin on se parempi se, että joku on kuitenkin antaa mulle sen tarjouksen, kun et mä en saa sitä yhtäkään tarjousta. Et, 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 et siinä mielessä niin rohkeasti vaan uh, tekemään tällaisia niin mä en oikeasti lähtisi nyt maks, niin noin, noin niin ballpark, niin mä en lähtisi niin tekemään korkeampia tarjouksia kuin kaksi kolmasosaa pyyntihinnoista, kun ne pyyntihinnoita edelleen ihan taivaassa. Okei, sillä saa keskusteluyhteyden auki sillä, sillä mutta se välttämättä... ei välttämättä... No, siis mm. mä, olen eri mieltä. Venäas kuukausi ja, ja, sitten se soitto tulee, että no, onko se vielä siinä ja sitten se on totta, se on totta. Nimi että mm. tota, et tässä on tämä on ja periaatteessa se on niinku avattu. Eihän tässä mikään hätä ole. Et, niin. Varmasti vuokrakämppä löytyy tällä hetkellä, niin. että nyt rauhassa katellaan. Joo, ja, ja, ja rahat nyt jollekin sellaiselle tilille, mistä sä saat ne, ne ulos mm. tai rahasto, rahastoon, jossa, jossa, jossa on tämä mahdollisuus, että ne ei ole niin kuin, niin kuin jumissa missään. Mm. Ja sitten ehkä sellainen juttu. Ää, hakisin ää, nyt niin kuin, lainasitoumuksen pankilta. Totta kai nämä pitää tehdä valmiiksi. Ja, ja, ja sitten niin sanoa sille pankille, että nyt saa jo olla niin todella, todella opportunistinen tässä kuviossa ja, ja tota, että tota, miten niin maks, niin pyytää ja neuvotella sen niin, että se tiettyjen ehtojen mukainen laina tai on voimassa mahdollisimman pitkään. Niin, että viime, viime metreillä sitten tota, jotain hylsyä sieltä pankin puolelta. Niin, mm. että et, et se on niin kuin varmasti voimassa kolme tai kuusi kuukautta, että, että jotain tällaista, koska sitten, sitten, jos ja kun nämä markkinat sulaa alta, jos, jos näin käy, niin pankkien taseet alkaa menee niinku kuralle, koska siellä on kaiken asuntolainaa, joka ei, jossa, jossa valitettavasti oikeat ihmiset on oikeasti hädässä, ja, ja, tota, ja silloin sen panken mahdollisuudet, kun se ta, niiden pankin tase sulaa, siellä on niin kuin taseessa näköistä huonoa, ei, ei, ei tota, toimivaa lainaa, niin, niin tota, se sitoo sitten tai vähentää pankin mahdollisuutta myöskin tarjoaa uusia lainoja, niin sen takia tällainen muus mahdollisimman pitkäksi aikaa ää, odottamaan tätä H-hetkeä, jolloin kannattaa iskeä kiinni. Mm. Mulla on yksi varoituksen sana tähän loppuun vielä. Mm. Tässä on nyt kaksi opiskelijaa, jotka on valmistunut. Niin. Ja tota, teidän tietämys kämpistä, mm. se on alle keskitason Suomessa todennäköisesti. Totta. Eli nyt kun sä lähdet sinne paikan päälle, niin sä katot vaan nyt, että tota, missä on keittiö, onko kivat maalit siellä, mihin parvekin on. Mutta sut jää kaikki ne olennaiset huomioimatta. Että se, että minkälainen Miten tämä on rakennettu tämä talo Puhutaan vaikka kerrostalosta mm. millä tekniikalla? Koska se on rempattu putket. Koska, koska se on rempattu putket, ikkunat, julkisivut, katot, muu, muu tekniikka, tota, piha-alueet, tämän mm. tyyppiset hommat. Onko tässä nyt vaikka niinku tota, tulossa jotain kunnallistekniikkaa, niinku metroa, ratikkaa, jotain tämän tyyppisiä niinku isoja linjoja semmosta, että te Ette ole siellä markkinaan, kuka kuka. Kuka muu tahansa Suomessa voisi ostaa sen saman kämpän? Mm. Niin teidän ainoa kilpailuetu tässä on ehkä nopeus ja sitten se tota hinta, että just sen tyyppistä kämppää kuka muu ei tällä hetkellä halua. Mm. Jos te iskette siihen, siihen tiettyyn ajanhetkeen ja se myyjä on valmis, niin kaupat tulee, mutta etsii teille ei ole löytää niitä semmoisia tota ainutlaatuisia kohteita, koska tietoa täällä on, koska asuntosijoittamista voisi harrastaa kukavaan. Mm. Totta. Ja, ja ehkä just sellainen, että, että nyt jos koskaan kun on ostojen markkinat, niin kannattaa sitten niin lähteä etsimään sellaista uniikkia, niin tosi makeata juttua ja, ja tarjoa siitä tosi huonosti ja, ja, tota, ja, ja niin lähteä siitä, että se osuu kohdalle ehkä vuoden sisään se, mm. se kauppa. Et, että tota, ja, ja niin kuin Miikka sanoi, niin, niin just tämä, että – muistakaa nyt tarkistaa ne tulevat rempat, mitä on, onks putket tehty ja näin. Ja nyt kun on ostajamarkkinat, niin se tarkoittaa sitä, että sä voit valita, että sä et, sä et katokaan katokkaan kämppiä, jossa putket ei ole tehty, jossa on joku vanha talo, jossa on niinku huono talous, et, et, niinku, ne, ne pyyit heti kättelyssä veksi. Ja, ja, tota, ja, sitten sä katot niinku jostain tietyltä alueelta, ylimmästä kerroksesta, vaan aina ainoastaan ikkunat etelään, koska sä tykkäät valosta. Tai sitten sä et tykkää valosta ja sitten haluat, että ne on pohjoiseen, mutta et kuitenkin näin. Ja, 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 sitten kun se löytyy se sellainen unelmakämppä, niin sitten vieläkin jäitä hattua ja sitten vaan antaa sellaista dogibidiä, että, että, tota, et löytyykö se myyjäkin sieltä, et, joka oikeasti haluaa nyt sen myydä. Ja. Koska jossain vaiheessa niin, niin, se tilanne voi olla hyvinkin se, että tota, et, et, kukaan ei tarjoa edes sitä huonoa tarjousta. Et, et, siis kämppä on niin pyyntihintakin on kohdallaan niinku, näin näisesti, mutta siis markkinat on vaan, niitä ei ole. No tällä hetkellä niitä ei ole. Niin. Mm. Ja, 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 silloin, silloin on, on, ostajamarkkinat ja, ja, se on sellainen, tämä on nyt tämä peli. Mm. Ja sitten vielä pari huomiota. Niin tota, Tien kansi konsultoida, Siinä vaiheessa, kun te olette sitä tekemässä, niin Bidi tekemässä. video on pyytä, siis niin kostotarjous. Niin, niin. Pyytäkää jotain kaverine, joka tuntee ehkä teitä paremmin, nämä kämppäkuviot, mm. katsomaan sen läpi ja pyytäkää häneltä kommentti. Ja älkää loukkaantuko, jos hän sanoo, että en, en tarjoa tästä yhtään mitään. Mm. Hänellä voi olla siihen syyt ja ottakaa tämmöisetkin huomioon. Ja ehkä ne vanhemmatkin kannattaa niin kuin tässä ottaa vielä ihan konsultatiivisessa roolissa vaan Joo, Tätä... nyt on aikaa, Niin. Niin kannattaa hosoa. Siis se, mitä kuulee suomalaiset, niin ne tekee omassa pienessä piirissä se oman perheen kesken maailman isoimpia päätöksiä ja sitten sen jälkeen omat tutut pyörittelee päätään, että no en olisi kyllä nyt maksanut tosta. miksi et, niin. niin kuin, et, et, et mikset sä kysynyt sun lähipiiriltä? Kai sun jotain lähipiiriä on niin jonkunnäköistä palautetta Joo. näistä asioista. Joo. Ja, ja, vielä sellainen huomio, että, että tota, nyt sitten kun lukee ehkä lehtiä ja mitä maailmalla tapahtuu, niin on hyvä muistaa, että, että niin kuin esimerkiksi Yhdysvalloissa asuntomarkkina on ihan erilainen kuin täällä. Siellä on 97 prosenttia on kiinteäkorkoisia ensinnäkin. Ää, ja jos et sä jaksa maksaa niitä lainoja, niin sä palautat sen kodin avaimet pankkiin ja sä oot sillä selvä. Se on niinku sä oot sillä sujut. Sä voit aina lähteä kävelemään siitä, siitä jutusta. Suomessa se ei ole näin. Täällä se on niin kuin, Toisinpäin täällä on 97 prosenttia, itse asiassa, eh, niin, täällä on 97 prosenttia eh, eh, siis vain 3 prosenttia kiinteäkorkoista lainaa. Ja, ja, tota, ja jos se joudut liriin sen asuntolainan kanssa, niin, niin eh, pankki voi ottaa sen sun kämpän sun alta, myydä sen tosi huonoa hintaan, ja vielä niin, että, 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 että tuota, jää kuitenkin että, et, et, et se hinta, mitä se pankki saa, kun se myy sen sun kämpän niin kuin, niin kuin pohjalla, niin sulle jää edelleenkin asuntolaina maksettavaksi. Sitten sulle ei ole, mitään, sinulla ei ole kämppää, mutta sulla on asuntolaina. Ja, ja tota, se täytyy niin kuin muistaa, että, niin kuin nämä pankit, jotka on tyypillisesti, kun, kun on sellainen markkinatilanne, että pankkien bisnekseen istuu se, että hei me saadaan niin kuin rahoittaa asuntokauppoja, se parantaa meidän tulosta, niin pankkit, on, pankkit, ensinnäkin antaa sitä rahaa, ne antaa sitä helposti ja mielellään ja sulle tarjotaan vielä kahvit ja, ja pullakeksit päälle ja, ja, tunnelma on kiva siinä neukkarissa. Niin siinä hetkessä. Siinä hetkessä. Auta armias, kun se menee toiseen suuntaan, että sä oot lirissä ja, ja, tota, ja, ja Totanoin, niin, sä et, sä, saat, niin kun, sä et, pysty maksamaan niitä korkoja, ja sä yrit, vaikka sä yrität niin niitä hoitaa, niin pankki on vaan sellainen, että hei, että tämä Kyllähän tässä lukee pienellä präntätyllä sivulla 37. Että mun, tota... mielestä toi, mun, mielestä toi, on semmoinen, mihin jonkun pitäisi puuttua. Nyt on ollut paljon tota, mediassa juttuja tästä, kun porukka on oikeasti nyt todella pahoisvaikeuksissa, Ja voi olla aika uusiakin lainoja, mm. että ne on stressitestattu sillä kuudella prosentilla. Ja ne korot ei ole nyt siellä kuudella prosentilla, mutta kun tiedätkö, tämä kaikki muu ostovoima on sakanut tässä niin pahasti. Niin. Ja nyt kun on tämmöisessä tilanteessa on menty sinne pankkiin kertoa, että nyt tuli ne lainanlyhennykset tota tästä, mm. mitä te stressitestasitte tässä, tässä, nyt kaksi vuotta sitten, että miten me saadaan tämä hanskattua, niin pankki saato ei tätä nyt oikein pysty hanskaamaan, että voisit myydä sen kämpänä. Mm. Niin sille, että pankki pesee kätensä näistä vastuista. Mm. Ja mun mielestä on niin kuin epäreilu, koska Pankki on tehnyt ne stressitestit. Sen pitäisi olla oikeasti löytänyt se ratkaisu tähän kiperään tilanteeseen, mm. kuinka tästä päästäisiin niin kuin eteenpäin. Mm. Jollain tavalla niin kuin näitä lainoi nätisti järjestelemällä jotain muuta, eikä sit sillä tavalla, että, tota, että me ollaan sun kaveri vaan hyvin aikoina. Mm. Nyt kun on vähän niin kuin huonommat ja vaikeammat ajat, niin. Tota... Ja sitten täytyy muistaa se, että ei se pankkivirkailija, siis se todennäköisesti yrittää niin kuin ihmisenä kuitenkin auttaa. Niin kuin mahdollisimman pitkään. Mutta sitten kun siellä pankin tase alkaa olla kuralla, koska on niin paljon ongelmia, niin, niin silloin se peli kovenee. Ja sitten niin kuin sieltä johtoportaista tulee käsky, nyt on tällainen tilanne, että kaikki nämä niin tämän tyyppiset tilanteet, missä kolme kuukautta ei ole maksettu korkoja, niin, niin sori vaan, tämä pankki on menossa nurin, meidän pitää laittaa, ottaa ja realisoida nämä kämpät. Että tota, muita vaihtoehtoja ei ole. Niin sitten se pankkivirkailija on siellä puun ja kuoren välissä tota, kertomassa sulle ikäviä asioita. Mutta se on niinku hyvä muistaa se, että se, se niinku mentaliteetti ja se jousto ja se hyvä velimeininki, mikä on ollut nähtävissä silloin, kun sä nostat sitä lainaa, niin sitten jos markkinat menee täysin alta ja näitä ongelmia oikeasti alkaa kasaantumaan niin se pankki ei ole, se, se käyttäytyminen ja, ja se ymmärrys loppuu seinään. Että et sit sä oot niinku omillas. Toi on epäreilu. Mun mielestä tässä pitäisi koko sen lainan elinkaaren aikana – kantaa jonkinnäköinen vastuu. Varsinkin, jos olet samassa työpaikassa. Tilanne Niin kuin sille, että ei ole muuttunut, Sun tilanne ei ole muuttunut. Että tota, et niin. Eikö me yhdessä katsottu tämä, tehtiin tarkat laskelmat näistä mm. tota, kuukausikustannuksista sun muusta. Se on pistetty vähän niin stressimarginaaliin. Sen pitäisi hoitaa tämä. Ja nyt se tilanne on päällä. Hoidetaan tämä. Ja siellä sanotaan ei. Mm. Näin, näin, mutta näin, se on niin vaan hyvä tiedostaa. Ja myöskin ehkä sellainen, että se, se kun markkinat menee niin sanotusti äh, jontoraan niin se cash flow, eli se niin kuin korkojen maksu on kaiken A ja O. Jos sulla on nyt ylimääräistä käteistä, älä missään tapauksessa lyhennä sitä lainaa könttänä, vaan, vaan laita se ylimääräinen raha johonkin jotain tuottoa antavaan talletukseen tai mitä ikinä. Ö, koska, pidä, tota, pidä se likviditeetti, koska kun, kun markkinat kyykkää, niin se likviditeetti – on king, cash is king, se, että se kassavirta toimii. Niin kauan kuin kassavirta skulaa, niin tota, e, sä, sä pystyt taistelemaan sen sun tilanteen puolesta menestyksekkäästi. Mutta jos sä lopetat korkojen maksamisen, niin se on game over. Mm. Kyllä, kyllä. Olipa aika tämmöistä, nyt ehkä semmoista mollisävytteistä mut, mut hei, ää, viestiä tästä. Mä oltiin, ihan fiiliksissä tässä, mut nyt niinku, mutta nyt se niinku... Mutta, mutta jotta tämä ei jäisi nyt tällaisen mollimoodin, mm. kun itse, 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 itseäkin vähän kismittää, niin maailmassahan tapahtuu myöskin mielettömiä asioita just tällä hetkellä. Kaksi asiaa. Mä oon nyt niin tekoälyuskovainen mä uskon, että tekoäly tulee nostattaa ihmiskunnan tuottavuutta nextille levelille. Kaikki, mikä, missä on käytetty sana AI tai tekoäly, ei tule ole huolemaa kultaa. Kaikki applikaatiot, kaikki soveltamiset ei tule menestymään. Sekin on varmaa, mutta noin niin kun, öö, yleisesti ottaen mä luulen, että ihmiskunta seisoo tällaisen valtavan tuottavuusloikan edessä vähän niin internet aikoinaan, tämä tota, siis, on niin kova juttu. Mä uskon valitettavasti, että tämä kupla pitää puhkea pois alta ennen, ennen sitä. En, ennen ta, ei vaan siis tota, markkinakupla, mutta tota, keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä niin mä näen, että ihmiskunnalla on toivoa. Öö, tota noin, niin, varsinkin nyt sitten tämän tekoälyavusteisen tekemisen kautta. Ja sitten toinen, tällainen henkilö kuin Sinead Griffin, nuorekko naishenkilö, on tehnyt, tehnyt tota, julkaisuartikkelin ää, suprajohteista ja tota, suprajohteet on, on siis tällainen, ää, joka siis periaatteessa saa jonkun ää, fyysisen kappaleen leijumaan ilmassa eli se johtuu siitä, että siellä magneettikentät jää ikään kuin jumiin ja, ja tota, tällainen fyysinen metallin pala tyypillisesti niin, niin leijuu. Mä, mä olen jo pikkupoikana tämän sanan suprajohtet. mutta onko se nyt, nyt, se on marinoitunut tässä vuosikymmeniä ajan semmoiseksi hitiksi, mikä breikkaa läpi sitten vai? No LK99 on nyt sellainen aine, joka, kun se aikaisemmin on ollut sellaista, että se on, on onnistunut vain lähellä absoluuttista nollapistettä, jotain 270 astetta, niin, niin tämä lk 9 tai ainakin tämän Griffithin, Griffinin tota noin, niin, ää, paperin pohjalta on, on löytynyt siis keino, ää, jossa tätä suprajohdetta pystytään hyödyntämään huonetilassa. Eli se on materiaali, joka niin kuin leijuu huoneen siis, niin huonelämpötilassa, ei, ei absoluuttisen nollapisteen kohdalla. Ja tämä on sellainen juttu, että tästä, tämä tarkoittaa sitä, että jos tämä oikeasti breikkaa tämä asia nyt, miltä se näyttää, niin tarkoittaa sitä, että tavallisen Teslan niin kuin range menee jostain 600-600 000 kilometriä yhdellä latauksella. Ää, Luotiona nykistä losiin niin kulkee 14 000 mailia ää, tunnissa niin kuin tällaisessa ää, tota noin, niin vakuumiputkessa, eli se matkaustusaika on 20 minuuttia, ja tämä niin tulee viemään ihmiskunnan niin kuin ihan nextille leveleille, jos tämä kuvio nyt menee. Sinead Griffin, LK99, Ää, tässä on ollut jotain kränää siitä, että, se, että, että nämä jutut ja videot, mitä niin kuin Kiinassa näyttää, niin ne ei, ne ei pidä paikkansa, mutta tämä Sinead Griffinsin tota, paperi on herättänyt valtavasti huomiota ja peukutusta ja muuta. Ja jos tämä tosiaan olisi nyt näin, niin meillä kaikilla ihmiskunnalla, meidän lapsilla, niin, niin, ne tulee näkemään siis sellaista niin kuin, teollistuminen 2.0, että niin kuin, oksat pois ja takatoka lähtee, jos sellainen on olemassa. Toi kiinnostaa kovasti sille, mulla on nimittäin leijuttu täällä Rahapodistudiossa jo yhdeksän vuotta, niin. että erittäisikö me vielä patentoida tämä leijuminen LK99, sit, koska toi vaikuttaa niin kuin mikä kannattaisi omistaa. Joo, mutta mä luulen, että se on liian myöhäistä. Okei. Okay. no niin, <laughs> Nyt me leijutaan sitten kohti seuraavaa jaksoa. Ja tota, laittakaa palautetta hashtag rahapodi, rahapodiatnuude.fi, faksi, kirjekyyhky, kaikki kelpaa sitten. Niin tota, katsotaan, mikä on meidän aihe ensi viikolla. Joo, ja tosiaan täällä meidän samalla kanavalla on tykitetään nyt äh, Traders Clubia, Titani, uutta Titani-jaksoa, YM, YM, YM. Mä en nyt muistakaan, mitä kaikkea täällä tuotetaan, kun me ollaan niinku olevinaan tällaisia diivoja, että me ei mistään muusta välitetä kuin rahapodista, mutta tota, ihan mielenkiintoista sisältöä kuitenkin, niin tota, saa katsoa niitäkin, jos, jos niin kuin tällaiset muun, alan aiheetkin kiinnostaa. Joo, ei sä turhaan sitä niin enää muuten että tota, eiköhän tässä riitä ihan tota viikon tarpeeksi. No juuri näin. No niin, <laughs> ensi viikon. Yes. Moi moi. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, että et saa sijoittamia sivaroja takaisin.